Joo, hyvää sunnuntaipäivää tällä TikTokin merkeissä täältä meiltä. Mä oon aloittanut uudestaan tekemään helmikoruja. Mulla on noin 25 vuotta sitten tehnyt näitä ja nyt en aloittanut tämä harrastukseni taas uudelleen henki. Tässä on tämmönen sininen, jossa on tommosia miten mä saan teille tommosia hopeisia tuo välissäkin. Tämmönen rautalanka. Tämmösiä ei ollut silloin kun mä rupesin tekemään kaulahelmiä ja käsihelmiä, niin tämmöisiä rautalangoista tehty silloin. Tää on mulle ihan uusi juttu. Tämmönen. Sitten on tämmönen, missä on hopeeta. Ja sopii kaikkiin ranteisiin. Mulla ranne on varmaan se 16, että vähän reilu plussa varmaan. Sitten on tämmönen. Tää on kultaa. Vähän tuolla. Tommosia kultaisiakin helmiä ja toi kultainen riipus. Sitten on kulta. Tämmönen punainen. Sitten täällä on tämmöiset aivan ihanat helmet. Mä oon aina tykännyt näistä ja näitä on nytkin. Silloin kun mä näitä koruja tein 25 vuotta sitten, niin silloin oli näitä. Ja tää on säilynyt sieltä saakka mulla nämä pari helmeä. Eli nämä on silloin 25 vuotta sitten ostettuja. Tällainen ruusukulta, vaaleanpunainen. Sitten on tämmönen vaaleanpunainen, missä on tommoset kukkaset tuo. Ja ihan samalla lailla menee ranteeseen, ihan mille ranteelle vaan. Ja tässä on ihan vaan pelkästään tämmönen vaaleanpunainen. Varmaan huomaa, että mä tykkään vaaleanpunaisesta ja ruusukullasta. Tässä on taas tämmönen 3 näitä. Ja nämä on siitä kivoja, että nämä on helppo laittaa ja hienosti pysyy. Ja tässä on vaaleanpunaista ja ruusukultaa ja sitten on kirkkaita helmiä. Ja nyt on sitten saatu tämmösiäkin helmiä. Muistaakseni ei kyllä siihen aikaan silloin, kun näitä aloitin tekemään silloin 25 vuotta sitten. Niin muistaakseni ollut ihan näin hienoja, upeilla väreillä.
Ja vaihtoehtoja väreissä on ihan loputtomiin, ei ollut silloin. Täällä on sitten tämän värinen. Nämä on kyllä aika helppo laittaa käteen. Ja pysyy hyvin. Ja tää antaa myöten tää rautalankat. Mä tykkään kyllä näistä rautalangoista. Ja eikä kyllä lähde ihan heti kädestä. Sitten on tämmönen. Tää on kuminauha. Siinä on tommonen vaalea kukka. Violetti. Sitten on tämmösiä monivärisiä. Siinä on tommonen avain. Riipus. Tässä on sitten vähän niinku tämmönen punertavampi. Ja siinä on tommonen apila, riipus. Sitten on taas tämmönen. Nämä sopii ilmeisesti niin miehille, nämä tämmöiset tummemmat. Mutta kyllähän jotkut miehet tykkää ihan vaaleistakin sävyistä, ettei ei ole mitään semmosia, että on nähnyt aika paljon semmosia miehillä myös kirkkaita värejä. Niin kun. Ja tässä on sitten kultaa. Ja nämä on sitten isomman kokoisia nämä. Tämä on tehnyt, että nämä niinku käy sitten miehillekin. Semmonen. Sitten tässä on vaan tämmönen 3 tommosta. Et pikkusen jotain. Et sopii miehille. Ei ole mitenkään sillain hirveästi silmiin hohtavaa, että nämä on kuminauhalla. Ja tässä on ihan ilman mitään kultaa ja hopeeta. Et pelkkiä helmiä. Kuminauhalla. Ja näissä mä oon laittanut sitten noin kaksinkertaisesti tuo kuminauha. Ja tässä on, nämä on kaikki tämmöisiä yksinkertaisia. Mutta semmoisilla miehillä, jotka tykkää väreistä. Sitten tässä on mustavalkoinen, kirkas ja yksi pieni hopeahelmi tossa. Et semmonen ei niin. Ja tässä on kans, niin mä yritän etsiä täältä. Tossa on se hopea helmi. Niin tässä on se yksi hopea helmi. Niin tässä oli 2, joo. 2 hopea helmeä. Sopii hyvin miehille. Sitten tässä on tämmönen, missä on tämmöiset kauniit sydämet, punaista ja kultaa.
Tässä on tämmöisellä pienellä riipuksessa tommonen sydän ja kuminauhalla. Tosi nätti. Nyt näyttävä. Tässäkin on tämmönen, missä on mustaa, valkosta, kirkasta ja sulka tossa ja tossa riippusulka. Ja tässä on vähän tummempi, apila, hopeinen. Ja sitten tässä on tämmöiset, ei ollut silloin tämmösiäkään. Ja kuminauhalla tää. Tullut hirveästi kaikkia hienouksia. Tää on vihreä. Sitten on tämmönen. Siinä on, meni vähän väärinpäin tää mun laattani. Hopeeta. Vähän isompi kästiselle, mut sopii miehelle ja naiselle varmasti. Sitten on tämmönen perhonen. Hopea vaaleanpunainen kuminauhalla. Sitten on tämmönen tähti. Minä jatkuvasti lasken kättäni vähän liian alas. Tossa on keltainen tähti. Sitten tässä on kirkkaita ja keltaisia helmiä. Tällaisia todella hempeitä keltaisia helmiä. Sitten on tämmönen vihreä keltainen. Ja täällä onkin sitten tämmösiä kultaisia, mutta näissä on tämmöisen kullitus. Tällaisia pieniä helmiä, tämmöisiä aika nättejä helmiä, mutta ei ole koko kultaisia, ne on värit osittain. Sitten on tämmönen tähti, violetti ja kuminauhalla. Toivottavasti näette. Sitten on tämmönen keltainen. Tässä on sitten tämmöiset kirkkaat keltaiset pallot. Ja tässäkin on niitä tämmöisiä helmiä. Osittain vähän tuolta kultaa laitettu. Mutta näkyy toi väri. Tämmöisiä pieniä helmiä. Sitten mä en muistaakseni kyllä tehnyt korviksia sillä, mutta nyt olen tehnyt korviksiakin. Ja sitten on avainhihna.
Tääkin on mulle ihan niin kuin ensimmäinen tämmönen langallinen. Että mä oon tehnyt kyllä noita, missä on ollut niitä kuminauha. Tämmöisiä lankoja, ei tämmöisiä helmiä, mikä menee niin kuin kaulalta tonne kainaloon. Ja tää nyt sitten on. Menee tonne kainaloon, että jos haluaa sillain pitää avaimia, niin tää on niin pitkä. Että tämmösiä askartelujuttuja. Ja kyllä näitä varmaan jossain vaiheessa sitten voin laittaa ihan johonkin kaupaksi, kun mä oon ruvennut niitä tekemään, niin tilat loppuu. Helmiä on niin paljon ja sitten näitä valmiita, että näitä on niin kiva tehdä, että ihan vaan helmiä ja postituskuluineen aion myydä sitten nämä, että hinnan saan takaisin, että se on niinku pääasia mulle. Mutta semmoista hyvää sunnuntaipäivän jatkoa.